kilometriä ajaa. Sekkari on siellä laarikossa. Koiraa saa kannustaa joko eestäpäin tai sitten takapäin saa kannustaa sitä. Että ihan riippuu koirasta, että millä tekniikalla se vetää, niin että kumpi on paremmin. Mutta kontaktia ei saa koiraa ottaa. Eikä saa patukalla tehdä semmoista, että heijasliikettä, että aloitetaan koira, mikä lähtee vetää. Vaan koira ottaa patukan suuhun, niin sen jälkeen patukasta irti ja koira tekee työn. Ja otetta saa korjata, mutta aika juoksee koko ajan ja minuutti on aikaa. Mutta ottaako Jaana vaikka tänne näin vapauttimesta, kun mä sanoin, että vapautuu. Odota. No. Kiitos. Aktivointisanaa kannattaa käyttää. Ai, tuu. Niin vedä. Pentujen kanssa saa vähän puskata silleen, että vaan niin vedä. Tässä on vähän pitkä naru pennuille silleen kisatilanteessa arvioon, mutta se on oikein aika paljon. Hyvä terrieri. Ja vapautus. Hienoa. Jes. Me jätetään siihen niin. Jätetään koiralle hyvää mieleen. Se teki omalla tasollaan ihan ok työtä ja sai palkan nyt siitä. Että kisatasolla kilpaillaan, niin parhaimmat koirat lopettaa puolen minuutin kohdallakin. Sen takia ne säästää voimia 2 muuhun lajiin. Niin. No, monta kymmentä? 5 kiloa. 5 kiloa. Yes. 4 kiloa. Se on mestarassa kisalaasti. Hyvin meni. No. Niin. Se on kateellinen. Niin, se on vähän iso. Minkä verran käsivalkka muuta on? Kristi. Yes. Mutta otetaan ruvetaan ottaa junnuja sisälle ja tehdään nyt vähän, mä kerkeen tän kanssa leikkimään vaan kanssa, niin saa vähän pitempään saa testata nyt. Niin, ketäs sinne nyt seuraavalla on listalla? Niin? Jekku, Urpo, Aino, Batman, Pyro. Otetaan vaikka Jekku. Joo. Seuraavaksi sisälle.